No niin, morjesta. Nyt tultiinkin katsomaan tällaista vierailevan tubettajan täysin eri osa-aluetta kuin pukin paija, tällaista kuin kukkia ja kanoja. Täällä kasvaa vaikka minkä näköistä ihmeellistä. On niin hienot nimet, ettei osaa edes ääntää, mutta täällä taitaa olla siis hyötykasveja sekä sitten myös ihan kukkia. Käykääpäs katsomassa semmonen kanava kuin kukkia ja kanoja ja laittakaa tilaukseen. Täältä voi löytyä mielenkiintoista tietotaitoa viherpeukaloille. Moikka!